vaan tavis kaikille, että täällä on YouTube Boy. Ja nyt... Ootapa, äänet ei kuulu. Nyt kuuluu. Ei vitsi, mä painan väärää nappia. Mut... No, musta tulee pääosin nyt Minecraft-YouTubettaja. Kyllä mä kuvaan muuta, mutta mun vanha Minecraft-tallennus. Mä voin jatkaa sitä, koska... Mulla oli timantteja. Jotain 60. Oho, hyvä spani. Jotain 60. Sitten mä kuolin. Ja mä kuvasin sitä sillä hetkellä. Ja mä postin sen videon. Sitä ei ikin tullut julki. Koska mä vaan nolostutti niin paljon. Mut musta tykätään tää kanava. Ja mä yritän nyt tässä on tämmösen niinku uuden ja epäkuolevan tästä näin tallennuksesta. Mä eilenkin yritin kuvata, mutta tää mun mikki jotenkin vaan toimii. Et se vaan välillä niinku sammuu ja ei kuvaa ei rekkaa mun puhetta. Ja oota, mitä etsiä. Tuolla no. No aina mä sanon sen. Mut tässä jaksossa me yritetään niinku saada kamaa ja saada beissi. Vähän niinku vanhan paikan tokassa. Yritän saada beissi tehtyä. Nyt tonne ei no. Se on voi kun se on siinä. Nyt mä niinku yritän saada mahdollisimman nopeasti kaiken tehtyä. Ja niin. Ja nyt muita vielä tulee, että voitte ehdottaa kommenteista, mut muistakaa ehdottakaa niitä pelejä, mitä mä oon kuvannut. Kanoanko semmosia pelejä, mitä mä oon. Mun pitää puhua aika kovaa, että mun ei, älkää ihmetelkö, jos mun ääni niinku lähtee. Mun ääni vaan niinku menee köyhemmäksi, koska niinku just tolleen. Koska mä oon ollut kipeänä. Ja mitä täällä on? Ei mitään. Joo, mä voin yrittää hankkia jonkun resurssipäkin, että tää näyttää vähän paremmalta, eikä näytä näin kökköseltä, koska mä tiedän, että tää näyttää niinku normi Minecraftilta. Ja jos haluat nähdä klippejä, kun mä menen semmoseen tavallaan pelitapahtumaan, mä voin kuvaa mun puhelimella jotain pienejä klippejä. Mä saan sieltä pelitapahtumasta, kun mä pelailen siellä. Jos te haluatte. No jos kukaan ei vastaa, mä vaan kuitenkin teen sen, koska mä haluan näyttää, mitä mä teen mun arjessa. Ja se on niinku vaan semmonen tavallaan parin sekuntin, vähän niinku shortsi, mut videona. Ehkä minuutin video siitä, kun mä vaikka teen jotain. Lanitan jotain, en mä tiedä. Hakkaan koneita, sanotaanko niin. Ja hakkaa koneita ei tietysti tarkoita sitä, että mä niinku hakkaan niitä, vaan että mä niinku lanitan niitä. Ja se on mun kaverin synttäri. En mä pääse hakkaa koneita. Se on niinku pelitapahtuma. Se on niinku keskus, minkä idea on hakkaa koneita. Ja nyt te opitte, mitä hakkaa koneita tarkoittaa, jos ette vielä tehnyt. Se on kyllä niinku aika, se ei ole mun keksimä, vaan se käyttää aika monet hakkaa koneita sanaa. Ja nyt etsitään se kotipaikka, että huono ei ole mitään elutroita. Ja sen takia mulle tuli mieli kuvata, koska no, teki vaan mieli jakaa tätä mun arkea. Joo. Ratapelannosta. Tommonen vuori olisi kyllä ihan kiva. Mennään tonne päin, se näyttää kivalta paikalta. Mä tuon niinku kuvaa tätä tunnin tai vähän yli, en mä tiedä, mutta mä editoin sen niin suppeeksi. Kana! Ootko sä nähnyt kylää? Oo siellä päin. Okei.
Seuraava kanaa. Missä on nyt? Siis se nyökkäs. Okay. Mä en voi mennä puun alle. Mä oon sinne päin vielä. Tuu, okei. Okay. Vai tuolla päin? No, ootapa kanaa. Otappa karkki siitä niin. Hyvää päivää. Joo, mukana on mun lemppari eläin, sen takia mä en murhannut sitä. Ja mä voin. En mä tiedä. En mä tiedä nyt. Mulla on vaan yksilö. Mä pelottaa, että tuolta tulee joku zombi. Mä en mä hakkaan tää kirveellä, mutta en tiedä. Jos tuosta kuuluu tommoista ääntä, älkää ihmetellä, kun mä en tiedä mikä se on, mutta se on joku... Ehkä joku, kun meidän vierastalo rempataan, että se on ehkä siitä äänestä. Kun ne sirkkelöitä puupaloja. Ja mä kuvaan tätä. Aikalla perjantaina 8. päivää syyskuuta. Tää tulee julki varmaan lauantaina kautta sunnuntaina, koska silloin mulla on niin paljon aikaa. Mä ootan silloin, koska mä ehkä just editoin tän tänään loppuun. Nyt kana. Sä et tilannut mun kanavaa. Älähän juoksee. No niin, kato. Pinkkilammas! Mä oon nähnyt videoita, että jos pinkkilampaa tapaa, se on niinku hommeli. Ja mä tapan hänet, koska tää villa jää mulle muistiin. Mä jätän se jonnekin mun talon keskelle. Katsotaan, oliko se kana oikeassa. Ja jos joku YouTubettaja katsoo mun videoita. Ja mä en oo tilannut sitä, jos et tiedä. Näyttäkää vaan kommenttiin, että voiko tilaa mun kanavan. Koska jos joku mun tilaaja lähettää kommentti, voiko tilaa mun kanavan version kanavan, mä kyllä tilaan sen, koska jos se tilaa muakaan, kai mun pitäisi tilaa senkin kanava. Mutta on todella epätodennäköistä, että 20 ihmisestä yksi on mun kanavan tiloja, mä ehkä tunnen jopa ne kaikki 18. Joku 20, mitä hitsiä. Mä en tiedä, onko se vielä päivittynyt, mutta mulla on... Mä oon kuullut. Tai mä oon kattonut mun koneelta. Ja mä kuvaan tätä pleikalle ja... Ja lisään koneelta, koska se on vähän kummallista laittaa se koneelta. Tähän näin tulee mun... Ei jumpe, se kana oli oikeasti oikeassa. Täällä on kylä. Ja vielä... Mulla on hyvä idea. Hei. Okei, mä en huijaa teitä. Onks tää joku modi? Se on näin se talo. Mä en huijaa teitä oikeesti, en huijaa, en. Mitä hitsi, tuolla on noin iso talo, sit tulee mun kämppä. Mut sinä näin. Okei. Hei muuten. Ottakaa toi siemen taltuun, tää on siidi. Oho, tuossa noin päälle. Jos te haluatte nähdä, et pääse tänne samaan maailmaan munkaan. Tai ei munkaan vaan. Itse yksin. Mut tänne samaan niinku, että synnyt samasta paikasta. Joo, tähän niinku kuvitellas, mutta et ole. Tää on tämmössä vahvassa kuin minä. Mutta et kukaan ei ota sitä talteen, mutta... Jos kattokaa, tää on ihan normitala, mut sit... Tyn. Mä oon suoraan pettynyt.
Possun rakastajat. Anteeksi. Eikä haittaa, että mä jään tänne yöksi. Tänne kyläläisten paikkaan. Mä muutan tänne väliaikaisesti. Tosta toi oli ei. Kiitoksia vastakauan. Food. Missä on mun 2 oven talo? Yhden. Joo, noin monik maksaa ne verot. No ainakin 4 leipää iltapalaa on. Okei, onko siinä mun kämppä? Siinä on mun kämppä! Tervetuloa Jultsun kotiin. Tänä arkku perunata herätys! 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 Noniin. Se heräsi. Ja sitten arkku tänne perunoita. Nyt mun pitää... Se arkku voi pysyä siinä, koska mä tarkoitan arkkua. Nyt tää on mun väliaikainen base. Ei kun vaan uuniin. Puolet, noin. 10 siihen. Siinä on koitella 10. Ei kun vaan uuni täyteen tuleen ja heti talon edes tehdään kaivos, sitten me vaan mainata. Ja sitten niin. Tää on niinku semmonen talo, missä mä oon niinku sen verran, että mä saan vaikka niinku, sanotaan vaikka rautapikaksen. Mä kuvaan! Sä voit tulla... Mutta älä sitten puhu, kun mä kuvaan. Mä oon hiljaa kuin pihi. No joo. No niin, siinä oli yksi. Onks tuolta nää hiileä tän mun kaivos? Mä ehkä kelaan siihen asti ja mä löydän rautaa, koska tää ei kovin mun kovaa katsoa. No niin nyt! No niin, mä löysin tää ironia. Mä menin... No, toi Crafting Table on aika hyvä merkki. Sen verran alaspäin. Ja... Otakka. No jaksoi vielä loputtaa, kestää vielä hetken. Mun pitää vähän väliin tarkistaa. No, mä kuvaan tän niin kauan kuin mä haluun, koska... Tää on mun kanava. Miksi mä mietin jotain aikaa. No en mä nyt varmaan koko yön kuvaa, mutta mä kuvaan sen verran. Kun mä haluun. Joo, mä rakasin pari pikakseja ton aikana. Koska... Miksi ei mun pikaksi loppu? Mä en yhtään... Ei mitään, no mä olin, mulla oli vesisissi. No, nyt on kyllä kätevää. Mutta aina sanon, että tää yltää koko tän mun paikan. No. Ja näin. Tää on mun ikuinen paikka, jos mä lähden. Tänne ei ikin tuu vettä. Se on kun mä tästä vaan alaspäin.
en mä nyt sitä niin paljon jatka. Vasta jaksolla mainausreissu. Se on 3 jakso. Ehkä. Mä en tiedä, jatkuuks tää mun base ees. Tää on niinku speedrun base, vaikka mä en speedrunnaa mitään. Mutta on sitten kummallisen vaikea päästä ylös. Tää on porrasuinti. Porrasuinti. Vähän ottaa happea, kun sitä saa, kun portoita. Sitten taas vedetään. Tai jotenkin käytännöllä ja jotenkin ei käytännöllinen. Täällä pääsee nopeasti alas, mutta voi myös samalla kuulla. Tai silleen ei käytännöllä. Siinä niin. Ja sitten tilalle. Joo niin. Ruokaa. Mä voisin tämän mun talo ainakin tonne päin. Mä teen vaikka merkin tällä mun kaikilla cobblestoneilla. Sinne päin. Ai niin, ei mulla kyllä sulla mitään ruokaa. Saat mulle ruokaa, kato just tuosta päin. Mennäänpäs uimaan. Itse se ei toiminut. No niin, nyt voidaan seikkailla lumibiomeillakin ihan turvallisesti. No, älä, koska mä sain noin. Näin. Otetaanpa suorit tästä pois, koska siksi. Et mä saan paloa. En mä et mun kallista hiiltä käytä. Mutta täältä mä tarvitsen yhden loppupelin, koska jos mä ahastan jonkun päivän Ender Dragonin, mikä on varmaan 10 vuoden päästä, koska mä tykkään pelaa Minecraftia, sillä mä en haasta sitä. Mutta kyllä mun on pakko haastaa joku päivä se, että mä otan täältä tänne, että mä saan Botionaita siihen. Koska, no ei Ender Dragonia ei voi haastaa, mä Botionaita kyllä sen voi, mutta ei ole mitään järkeä, koska se on aika vaikea bossi. No, kiitos leivästä. Haluatteko tietää, mikä niinku sitä portaiden idea on täällä kylästä kämpässä? Musta on ainakin tuoli. Se on todella outo, mutta se on mun mielestä tuoli. Koska se on niinku tuoli. Se on ihan selvä tuoli. Otetaan varmuuden vuoksi vähän takamaan. Joo. Nyt voitaisiin lähteä seikkailemaan. Otetaan vaikka matkantoa. Sänkykin. Ehkä arkku jotain päivää varten. Ja sitten ei kun vaan matkaa. Ja nähdään silloin, kun mä löydän jonkun mukavan paikan. Noin. Nyt te näette sen talon koon. Tän talon koon. Se tulee olemaan tämmönen kauaa. Nyt mä aion ottaa lattiapaikka. Oi vitsi. No niin, jes. Roppasko. No roppas luuta, voidaan taas hankkia joku koira. Nyt mä otan tän lattian tästä. No nähdään silloin, kun mä oon ottanut tän lattian tästä. Noin. Nyt mä oon tässä näin kohdassa. Voidaan mennä hankkimaan puuta. Mut ei kun en mä nyt tiedä. No. Jos tehdään. Tää video loppuisi tähän. Se on eiku vaan morjensta. No se on moikka.